Yksinäisyys hiipii sisään hiljaa, huomaamatta, kunnes se on jo kaikkialla. Se täyttää ilman, painautuu harteilla kuin raskas peitto, jota ei saa pois. Katoat muiden katseelta, olet näkymätön, vaikka se ei koskaan ollut tarkoitus. Mutta pimeys, se ei ole lopullinen. Valo saapuu hiljaa, huomaamatta, ensin ohuena säteenä. Ehkä se on hetki, jolloin joku soittaa, kysyy kuulumisia. Ehkä se on naapurilta saatu hymy tai muistutus siitä, että maailma ei ole unohtanut. Ikääntymiseen liittyy laaja-alaisia yhteiskunnallisia vaikutuksia. Ikääntyneiden suhteellinen osuus väestöstä jatkaa kasvuaan, samalla kun käytössä olevat resurssit pienenevät. Tulemme siis tarvitsemaan luovaa ajattelua ja täysin uudenlaisia innovatiivisia ratkaisuja monilla yhteiskunnan aloilla. Mutta ikääntyminen, se koskettaa meistä jokaista myös henkilökohtaisella tasolla. Miltä ikääntyminen tuntuu? Miten mieleen vaikuttaa, kun fyysinen toimintakyky rapistuu ja elinympäristö supistuu? Kokemustiloissa tarjoamme ammattilaisille pieniä välähdyksiä ikääntymiseen liittyvistä tunnekokemuksista. Metropolian vanhenemista simuloivan ikäpuvun avulla tuodaan esiin ikääntymisen fyysisiä haasteita ja ikääntymiseen usein liittyviä henkisiä haasteita valaistaan audiovisuaalisin keinoin. Tunteiden mukaanotto tuo tutkitusti ajatteluprosessiin uutta näkökulmaa ja tuottaa myös erilaisia ratkaisumalleja kuin pelkän tiedon varassa tehty työ. Ikääntymisen kokemustiloissa syntynyttä tunnetason ymmärrystä kanavoidaan rakentavaan monialaiseen yhteistyöhön kokemuksen yhteydessä tarjottavan reflektiomallin avulla.